Petri Sönen, tervetuloa Business Tampereeseen. Kiitos. Minkälaisin ajatuksin otat tehtävän vastaan? No aivan älyttömän innostuneena. Tämä on tällainen once in a lifetime -tilaisuus, niin kun päästä tekemään näin isoa ja merkittävää ja haastavaa kokonaisuutta. Elokuussa aloittaa. Elokuun puolessa välissä. Mitkä ne on tässä teemassa, tässä asiassa sun työssä ne seuraavat isot stepit, mitä toivon mukaan Tampereella otetaan? No kyllä me ensin lähdetään vahvistamaan meidän sirusuunnittelun osaamista ja ennen kaikkea lisäämään sitä määrää ja laatua sillä puolella. Sitten me ruvetaan rakentamaan sirujen valmistamiseen ja integrointiin liittyvää pilotlinjaa ja hakemaan ennen kaikkea enemmän yhteistyötä meidän järjestelmäpiirisuunnittelun ja fotoniikan välille. No, läntisellä maailmalla, Euroopalla, on kova hinku saada tätä siru tekemistä Eurooppaan ja kilpailu on myöskin kova. Kerro vähän siitä kilpailusta ja kerro Tampereen seudun asemoitumisesta siinä. Niin kuin mä sanoin, niin meillä on kaksi hyvin vahvaa osaamisaluetta, järjestelmäpiirien suunnittelu ja sitten toisaalta fotonisten sirujen suunnitteleminen ja jopa valmistaminen. Ja näistä me voidaan leipoa sitten se meidän uniikki osaamisyhdistelmä. Ja Euroopassa tietenkin meillä on Belgiaa ja Saksaa ja Ranskaa ja Sveitsiä ja vähän Italiaakin, missä tehdään näitä asioita, mutta kyllähän se kilpailu kaiken kaikkiaan on globaalia ja se kovin osaaminen on tuolla Yhdysvalloissa ja Taiwanissa ja hieman muissakin kaukoidän maissa. Jenkeissä ennen kaikkea suunnitellaan, siellä on parasta suunnitteluosaamista ja taas paras valmistusosaaminenhan löytyy sitten Taiwanista tällä hetkellä. Jos kaikki menee ihan nappiin, niin minkälaisella aikataululla ja mitä Tampereen seudulla tulevaisuudessa tehdään? No meillä suunnitellaan jo tällä hetkellä niitä tietoliikenteen vaativimpia piirejä ja toivon mukaan suunnitellaan muutamien vuoden sisällä entistä enemmän erilaisiin käyttökohteisiin liittyviä vaativia piirejä. Sen lisäksi meillä muutaman vuoden sisällä toimii tällaisten vaativien komponenttien integrointilinja, jossa tehdään uusia innovaatioita. Ja toivon mukaan tämän vuosikymmenen lopussa sitten meillä on myös isomman mittakaavan teollista valmistusta näihin siruihin liittyen. Jos kaikki menee edelleen nappiin, niin kuinka iso osa maailman siruista suunnitellaan ja valmistetaan Tampereen seudulla 2030? No joo, jos Eurooppa onnistuu tavoitteissa ja kaikki menee nappiin, niin Euroopassa tehdään 20% siruista ja toivon mukaan sama määrä myös designeista, tai ehkä jopa vähän enemmänkin. Ja sama tavoite varmaan koskee sitten Tamperetta, että me tehdään muutama prosentti Euroopan siruista ja varmaan iso osa sitten vaativista designeista täällä. No hei, kerro vielä sinusta henkilönä, mikä sinulle on työn tekemisessä ja työskentelyssä tärkeää tai keskeistä ominaista? No kyllä mä oon kai aina liikkunut tällaisten vähän uusien juttujen ja merkittävien kansainvälisten juttujen perässä. Että tykännyt aina rakentaa uusia tarinoita ja koota yhteen porukkaa ja tekemään yhteistyössä sellaisia juttuja, jotka synnyttää sitten sitä uutta tekemistä ja elinvoimaa. No iso osa Business Tampereen tekijöistä on sinulle jo ennestään tuttuja ihmisiä, mutta kerro nyt vielä organisaatiolle terveistä. Ei mitään, tosi kiva tulla joukkoon tuimaan ja alkaa tekemään sitten vaativia juttuja yhdessä. Ja toivon mukaan se hyvä yhdyspeli talon sisällä ja tässä laajemminkin kaupunkiseudulla ja maakunnassa ja Suomessa jatkuu. Tervetuloa. Kiitos.